kiusaamistilanteet, ne on musta niin kuin nousseet tänä päivänä esille. Varmaan, että ihmiset uskaltaa ne nostaa pöydälle, ettei niitä salata, että tämmöisiäkin ongelmia työpaikalla on. Siinä saattaa olla kyse yhden henkilön kiusaamisesta, kahden tai koko osaston. Ei suvaita enää tämmöistä kiusaamista ja epäasiallista kohtelua. Ja musta se on ihan hyvä. Jos nyt miettii mun ajatuksia työehtosopimukseen, niin mä mietisin sen niin, että jos ei olisi, niin kyllä mä pitäisin, että se olisi tämmöinen täysi kaos. No perusnormi, mikä niinku suojelee musta niinku työnantajaa ja suojelee työntekijää. Että meillä olisi yhteiset pelisäännöt. Töissä olisi aika paljon karumpaa, jos meillä ei olisi työehtosopimusta.